Eli koiran niveliä käydään läpi tänään. Koiralta löytyy täältä olkanivel, joka on Art Humeri. Ja se on koiralla pallonivel, mutta vahvasti ekstensio ja fleksio. Ja siinä niveltyy skapula, eli skapula niveltyy olkaluuhun, eli humerukseen. Sitten tulee, tai siis voisin näyttää, eli ekstensio ja fleksio, ekstensio on ojennus. Vähän huonosti kyllä laraantaa. Ja sitten on fleksio, on koukistus. Ja se sijaitsee tässä kohdilla. Sitten tulee kyynärnivel, eli Art Cupiti. Ja se on koiralla täällä. Koiralla se on sarananivel ja se liikeradat on fleksio ja ekstensio. Sieltä niveltyy, siellä on 3 alaniveltä tai semmoista pienempää niveltä ja olkaluu niveltyy värttinaluuhun, joka on humerus radialis. Sitten niveltyy olkaluu kyynärluuhun, eli humeris radialis, ei kun humerus ulnaris. Joo, ulnaris. Ja sitten on värttinä kyynärluu liitos, joka on ylempi värttinäluu kyynärnivel, joka oli radius ulnaris proximalis. Ja fleksio ja ekstensio liikeradat. Sitten koiralta löytyy ranteesta niin Art Carpus nivel, eli rannenivel, joka on pääosissa sarananivel ja siellä niveltyy useita eri niveliä ja luita. Liikeradat on fleksio ja ekstensio. Eli fleksio ja ekstensio. Ja se sijaitsee tässä kohdalla ja sarananivel. Sitten tulee varpaiden nivelet, eli Art Phalanx. Ja siellä sijaitsee kanssa useita pieniä niveliä ja luupintoja. Sitten koiralla on jokaisessa varpaassa niin on kärkinivel, löytyy keskinivel ja sitten on rystysnivel. Ja ne on justiinsa fleksio ja ekstensio pääosin. Sitten koiralta löytyy SI-nivel, joka sijaitsee ristiluun ja suoliluun välissä. Se on Art Sacroilis ja se on synoviaaninivel. Ja se on merkittävä voimansiirtäjä takaraajoista eteenpäin. Ja sen liikerata on tosi pieni, vähäinen. Ja siellä on tosi usein koirilla nivellukkoja. Sitten tulee Art Coxae, eli lonkkanivel, jossa lonkkamaljaan niveltyy reisiluun pää.
tossa kohdilla. Ja koiralla se on vahvasti, tai siis ei vahvasti, vaan se on pallonivel. Ja sen liikerata on 360 astetta, eli jokaisen avaruussuuntaan. Ja Lara nyt ei sitä hirveästi anna näyttää, koska on vaikuttaisi olevan aika jumissa sieltä. Hyvä, hienosti. Mutta sen pitäisi pyöriä tästä aika niin kuin vapaasti lähes kaikkiin suuntiin. Mitä ei nyt kyllä todellakaan tapahdu. Hieno venytys, hyvä Lara. Hienosti. Hyvin. Sitten koiralla tulee polvinivel, eli artgenu, joka on sarananivel. Ja siellä niveltyy, no otetaan ensin ne suunnat, jonka liikesuunnat on flexio ja on extensio ja koukussa myös pientä rotaatiota, mutta nimenomaan koukussa ollessa. Ja siellä niveltyy reisiluusta sääriluuhun, femurru. Nyt pitää miettiä. Niin, ja sitten se tulee tässä näin. No, mä en ole ihan varma, pitääkö me osata niitä latinankielisiä, mutta sovitaan näin, että reisiluu niveltyy sääriluuhun ja reisiluu niveltyy kinnerluuhun ja reisiluu patellaan. Ehkä tarkistetaan. Sitten tulee kinnerluu, eli art tarsus, sarananivel, flexio ja extensioliikerada. Oi, ei hätää, ole vain. Pääty. Hyvä. No, mä tiedän. Eli flexio ja joo, mä tiedän. Hyvä. Ja extensio. Näin. Ja siellä myös niveltyy useita pintoja. Ja sitten varpaiden nivele käsiteltiin tuolla edessä. Polvinivelestä itse asiassa sen verran vielä, että se on yksi epäsopivimpia nivelpintoja. Ja siellä tosi usein koirilla on kaiken näköisiä ongelmia ja haasteita. Nyt se on